ollaan täällä Telkkämäessä kaavilla, kasviperinnetilalla ja metsäys ylläpitää tilaa. Ja meillä on semmoinen tarkoitus, että me joka vuosi poltetaan täällä kaski. Ja vuodesta 1993 alkaen me on poltettu tätä kaskea. Ja muutama katovuosi on tullut väliin, tietysti johtuu, että kelit on ollut vähän huonoja, eli on satanut vettä liian paljon, mutta kyllä me nyt on kuitenkin pysytty hengissä, että ei meillä niin huonosti ole mennyt tämä asia, että aina on, jos ei muuta, niin vanhaa ruistelua, mistä on saatu väännettyä leipää sitten. No nyt me ollaan tämmöisellä lehtipuukaskella. Tämä kaski on kaadettu sitten viime vuonna syksyllä, tuossa tai heinäkuussa, ja puut on kuivaneet sitten tuossa tuon syksyn, ja sitten seuraavana tähän viljellään naurista. Sitten juhannusviikolla ja Laurin päivänä perinteinen kaavilainen kaskiruis. Ja meillä on tämmöinen vanha kanta täällä käytössä, että me on sitten vaalittu sitä samaa kantaa tässä koko ajan. Että se on alkuperäinen tämmöinen oikein kunnon pensivaruista. Parhaimmillaan sitä yhdestä jyvästä lähtee 12 kortta kasvamaan. Eli se antaa aika hyvän sadon sitten. Ja miten tämä homma etenee? Okei, nyt on saatu tämä palaamaan tämä homma ja pikkuhiljaa tuli etenee siinä ja nämä meidän miehet sitten viertää sitä kaskea. Tavallaan tulta siirretään aina metri ja puoli eteenpäin. Ja tavoitteenahan meillä on se, että saadaan sitten tämä kunta poltettua semmoisen parin kolmen sentin syvyydeltä. Eli antaa sitten tosi hyvät kasvumahdollisuudet sille rukille ja naurille. No sitten kun ruis sitten on Laurin päivänä siihen kylvetty, no sitten se annetaan, niin kun se talvehtii siinä kaikessa rauhassa ja sitten sehän leikataan seuraavana vuoden elokuussa yleensä, kun se on valmista. Ja meillä se käytetään sitä vanhaa tekniikkaa, eli käytetään ihan sirppejä, teemme lyhteitä, kuivaamme kuhilailla. Sitten viiään pelolla kun on kuivattu jonkun aikaa, niin viiään ne riiheen ja puijaan riihessä sitten ihan perinteisesti riusamenetelmällä. Tämä on niin kuin ainutlaatuinen paikka Suomessa, Pohjoismaissa ja meidän tietojen mukaan myös Euroopassa, joka on nyt juuri perustettu sitä varten, että vaalitaan sitä kaskiperinnettä. Meillä ei ole niin kuin toista tällä hetkellä tiedossa. Totta kai meillä kaskea poltetaan myöskin metsähallituksen muilla alueilla. Mutta meidän alue on niin kuin juuri sitä varten perustettu. Eli se, saadaan se perinnettä ylläpidetään ja sitten sitä kautta myöskin sehän vaikuttaa kasvilajistoon ja eläinlajistoon myös. Että siinä suhteessa niin tämä on erittäin mukava ja mielenkiintoinen paikka. Keitellään kunnon kaskiruispuurot tuossa, pistetään hetken kuluttaa purisemassa. Sehän kestää muutama tunti pitää, että saadaan se oikein mukavaksi ja hyvän makuksi. Mutta se on kyllä tosi hyvää sitten, sen voi kyllä taata. Ja se tietää, että se on lähiruoka, kun se on tehty meillä tässä kaikki itse, muuten paitsi, että on jauhettu noita jyviä. Sehän aina silleen oli, että vanha kansahan lähti tosi aikaiseen kaskenpolttoon. Että nehän lähti aamulla joskus 4-5 aikaa vanhat äijät. Niillähän ei ollut evänä kuin jotain piimää ja kokkelpiimää ja ruisleipää ja, tai jotain tämmöistä. Ja sitä lähdettiin sitten kohti työmaata ja sieltä ei tultu pois ennen kuin se homma oli saatu hoidettua. Että sitten lapsilla oli omat tehtävät sillä kaskella. Lapset hoitteli vanhaan aikaan niitä, tavallaan poltteli niitä vihreitä laikkuja. Eli ne kasali siihen näitä, jotka oli jäänyt jotain palamattomia risuja ja puunpätkiä. Ne sitten niihin laittelivat ne ja että saatiin mahdollisimman tehokkaasti. Haluttiin käyttää se ala hyväksi, mikä nyt poltettiin sitten. Että ei olisi jäänyt mitään niin kuin poltamatonta alaa, että sitten saataisiin se ruis kasvamaan kuitenkin niin kuin tosi hyvin siinä. Ja sitten kun ne esimerkiksi kylvi sen rukiin, niin nehän siemenetkin kantojen päältä niin kuin lakastiin luudalla poikkeen, ettei vaan mene yhtään siementä hukkaan.